pikkusen epäortodoksista lähteä nauraa tässä. Mm. Huomenta Suomi, hyvin pyyhkii. Me ollaan laivalla matkalla Ahvenanmaalle ja IFK Maarianhaminan vieraaksi. Sinne se rannikko jää taustalle, mutta edelleen ollaan Suomessa ja myös ollaan matkalla Suomen sisälle. Silti toi Ruotsin lippu heijastuu IFK Maarianhaminan toiminnassa. Niillä on aina pelaajia Superettanista, jopa Allsvenskanista, lainalla tai sit jopa tullut sinne seuraan pelaamaan. Pelireissut saareen tehdään aina laivalla. Laivareissut on kivoja. Muistan kerrankin, kun varmistettiin mestaruus tuolla päin, niin Jari Litmanen otti koko tämän laivan haltuun takastulomatkalla. Katsotaan, mitä tämän reissun tapahtuu. Sit mennään. Ollaan saavuttu saarelle. Käydään yksin, mikä tuolla on meininki. Peter Lundberg, IFK Maarianhaminan coachi, odottaa meitä. Heillä on harjoitukset just alkamassa. Pidetään kiire. Thanks for having us. Of course, my pleasure. It's a recovery day for you guys. Yeah. What does it consist of? Basically, we have this principle that 2 days after games is our recovery phase, mm-hmm. where we do no explosive action or intense work with those players who started the game. Of course, recovery is a lot of things outside football as well. Mm. It's especially what you eat and sleep. Then today. Light work, get their engines going, light jogging, some stretches and upper body strength maybe. That's usually how we do it. Get the shit off the body, yeah, so to exactly, speak. Yeah, exactly. You guys are spending a lot of time on the boat. Yeah. So it's like big characteristics of playing in here. Yeah. We have been traditionally quite known for togetherness and good group dynamics and team spirit. And I think the long travels are a part of that. We try to do different activities at times and use the time in a good way. But there is of course a lot of free time for the players as well and to just rest and hang out. I've heard some rumors about you having kind of some kind of maybe special coaching related to mental training. Mm. Is that true? Yeah. Then what we call it is we call it winnership. So winning behaviors. We are focusing on the group, the team chemistry, and the individual performance. How can I be closer to my 100%? And how can we use science on group dynamics? There is a lot of science and research about it. Mm-hmm. How can we take that into the sports football world and have concrete actions and a concrete working method to get the team striving towards the same direction to get good team spirit? And I think. Football is tactical, technical, physical, but it's also this part of mental big part. Training. Yeah, big part of football. That's actually pretty interesting because I haven't heard like from the other Veikkausliiga clubs that somebody's doing that. I think it's a quite low priority in football. Mm-hmm. It's of a higher priority in individual sports. I think my experience in the teams that I've been before is that. You're lacking consistency. So that's maybe the one thing that we try to do is get consistency and have a clear working method that this is how we're working throughout the season. So it's
not just a one day happening or a quick fix when something goes bad. It's like a part of the culture. Yeah, exactly. Yeah, working culture. Yeah. Now is now, and new season, new challenges. But obviously, I have to ask this question. You had like amazing season 2016. You won the Finnish championship. How do you feel about it? You were the head coach, and did the island go crazy? How do you feel about that year, and how do you reflect it today? It was amazing, of course, for us to win the title. No one expected that, and I think some of the experts were thinking that we were going to be relegated before the season. So yeah, I remember that. The best ones. Yeah. So yeah, it was amazing, of course. And during that time, we had IFK Norrköping in Sweden, and we had Leicester City in Premier League that had made those kind of amazing things. In football, it's so complex, and it's so many things that interact together that has to be working for you to be successful. But if you can get a lot of pieces together in the same season, then you can achieve big things and be surprise everyone and have a really good season. And for us, it was a little bit like that season, that everything we planned, everything we did, just worked out. Everything we had. Very few injuries. We trusted the group we had. We only had one new player in, and then you can achieve really good things, even if you're a big underdog. Yes, eli jalkapallollehan on psykofyysinen kokonaisuus, jos näin voi sanoa, jolloin pääkopan täytyy saada palautua, levätä, varsinkin kun on paljon pelejä, tapahtumia koko ajan. Silloin tulee kuvaan kentän ulkopuolinen elämä. Palauttavat treenit hoidettu ja nyt mennään pitää vähän hauskaa. Mihin me mennään? Me mennään golfkentälle. Sinne päin. Loistavaa! Lähdetään! Mut sen mä sanoin, että urheilijoilla on ihan jäätävä etulyöntiasema missä tahansa duunipaikassa. Onks näin vielä? Onks toi oikeesti? On! Se on taivaan tosi. Se ei niinku todellakaan legenda. Okay. Futiksessa on niin, että ylä-alamäki välillä laitetaan ihan kaikki likoo. Niin sitten kun sä menet työelämään ja sulla on vähän haasteita, niin vittu sä oot ihan eri levelillä kuin perustiedäksä, joka on tehnyt sitä, tiedäksä, vaikka sitä normiduunia. No joo, siis kyllä mä näen ton, mutta mä niinku mietin vaan sitä, että tietääkö niinku, että arvostaako sit se on sit eri juttu. Työnantajat sit sitä. Se on sit ehkä se negatiivinen juttu, että sä joudut periaatteessa aloittaa sen, niin kuin sanotaan tämmösen ihan, jos nyt ajatellaan sitä substanssiosaamista, eli sä osaat ihan just sitä duunia. Joo. Niin senhän sä joudut aloittaa nollista. Sitten kun sä oot tottunut tekemään, niin kyllä tässä niin kuin hyvin käy joka tapauksessa, kun lopettaa, jos vaan ei niin kuin masennu. Ja se on yksi riski, että jos tuntuu, että ei ole muuta elämää kuin futis ja näin. Hyvä Sebo, tää menee hyvin. Hei, mä oon ihan valmis tähän haasteeseen. Täällä ollaan itse asiassa perehtymässä tällä hetkellä IFK Mariehamnin pelaajien tapaan palautua vapaa-ajalla. Ollaan golfkentällä. Sitten lähdetään äijät. Mitä teillä on siinä? Mitäs tagoja teillä on? Eikö se ole, että tänne pystyy yhden kierroksahan voi vetää pelkään rauta kasilaiksi? Niin. Voi! Joka lyönnin periaatteessa, näin mä oon kuullut. Mutta on se vähän tylsä, eikö se? Niin. Mut täällä ei oo mitään sellaista, että joku kattoo, että sä osaat lyödä ennen kuin sä saat ne kortit. Kyllä mä kävin testin. Mä oon vähän niinku niin, nyt allu... pitää käydä. Joo. Ja mä oon nyt tää niinku allu valvoja, että se pitää pelaa jonkun kanssa. Oliko se 5x9 reikaa? Joo. Äijä muuten niin näyttää oon... ihan golfareita. Kiitos. Tsekkaa niinku. Tää gamebookki tulee. Ihan satapinnaa golfareita. Hyvä. Ha ha ha!
näköjään uusi. Sori, pikkusen epäortodoksista lähtee nauraa tässä. Mm. No niin. Näin. Kato. Right at it. Loistava lyönti, ihan suora. Swingin valmiina ja bam! Muuten hyvä lyönti. Ei olikin, jäi vähän esteessä. Uutta vaan, Krisu. No niin äijät, miten vapaa-ajan vietto yleensä? Puhuttiin tässä vähän siitä, että on tärkeä relata myös kentän ulkopuolella. Mm. Henkinen palautuminen. Mitä muuten duunat? Selkeästi pelaatte golfia, eikö niin? Mä tykkään viettää ainakin aikaa tää golfkentällä. Tää on mulle tämmönen vähän turvapaikka tai semmonen saa olla omissa ajatuksissa ja vähän tietysti kilpailla, mutta paljon menee tietysti aikaa myös kotona, että kaksi lasta siellä ja vaimoni. Krisu on mua kauan aikaa jo niin kuin kannustanut, että pitäisi aloittaa. Niin. Aloittaa pelaa ja nyt on niin kuin pari viikkoa tässä takana. Ei, kyllä tää, niin kuin Krisu sanoi, kyllä tää on vähemmälti hyvä vastapaino. Et jotkut tykkää kalastaa tai käydä soppailee tai mitä tekee, mutta mun mielestä tää on aika tämmönen idyllinen. Tulevaisuudessakin, kun joskus se futisura loppuu, niin tää on makea tää tapa aina uusia ihmisiä. Ja kun sä voit mennä ihan vaan tuntemattomankaan pelaajan, kun kierrät 4 tuntia tässä jonkunkaan, niin yhtäkkiä huomaakin, että taas on niinku verkoista laajentunut. Tää on oikeasti niinku makea tämmönen sosiaalinen tapahtuma myös. Mitä muuta täällä olisi nähtävä? Jos nähtävyyksissä lähtee liikkeelle, niin tuossa vieressähän on tuo hieno Kastelholmin linna. Taitaa olla 1500-luvulta Ruotsin kuningas yhdy siellä aina. Siinä hyvä tommonen. Sitten toinen tuossa vähän matkaa, niin Boomasundin raunio. Se on ihan, siinä Krimin sotaa käytiin siellä ja Venäjä suunnitteli siellä pääkaupunki. Oho. Mutta ja se on iso alue myös ja siellä on hienoja raunioita ja sodan merkkejä, hieno museo. Ja. No sitten tietysti tuossa keskustassa aina jotain, Maarinhaminan keskustassa niin. Löytyy aina jotain tekemistä. Että siinä on aika paljon erilaisia ravintoloita ja minigolfi on aika suosittu yleensä. Mun pitää aloittaa siitä. niin. Hei, oli todella siisti olla messissä. Äijät otti meidät mukaan omalle golfkierrokselleen. Tämä on oikeastaan hyvä muistutus siitä, miten makeita juttuja on esimerkiksi kun lähtee vieraspelin matkalle tai vaikka lomalle. Katteen futista, tutustu johonkin muihinkin aktiviteetteihin. Elämä on osa jalkapalloa, mutta se on myös paljon muuta. Tää oli siistiä. Me oltiin menossa.